Tiiro Rokkimaisen bändi hoitelee tänään virsien säästyksiä. Virret löytyy tuolta seinältä. Mennään ylhäältä alaspäin. Liturgina toimii Jukka Lehti tuolta Espoolahdesta. Saarnaamassa Arto Vallivirta Tapiolasta. Tarjoavat myös meille iltakaakaota. Ja Tapiola seurakunnan nuoret hoitelee meille sitten esirukousta. Minä olen Anna Pulli ja laulamme noiden ihanien esilaulajien kanssa. Toivottavasti tekin laulatte yhtä innokkaasti. Nyt kun me ollaan saatu meidän kitaristikin kehiin, niin voimme aloitella vähitellen tätä messua. Oikein ihanaa messua kaikille. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimellä. Aamen. Palvelkaa Herraa iloiten. Häntä me kiitämme riemuiten. Jumala on meidät luonut. Olemme hänen omiaan. Hän ohjaa meitä sanallaan. Me saamme ilon ja rauhaa. Niin, rakkaat ystävät, meillä kirkkovuodessa aika jännää aikaa. 6. sunnuntai loppiaisesta, sillä ei ole edes omia Raamatun tekstejä. Me pompataan käsittämättömällä tavalla yhtäkkiä kirkkovuoden loppuun, siihen viimeiseen sunnuntaihin, juuri ennen valvomisen sunnuntaita ja tuomion sunnuntaita. Aiheena on jotakin lopun ajallista. Milloin aika loppuu, sitä en tiedä. Teksteissä puhutaan jotakin isällisestä huolenpidosta ja mahdollisesti siitä, miten me ihmiset emme aina tajua, mitä Jumala meille haluaa sanoa. Tämän päivän psalmissa psalmin runoilija kirjoittaa: Herra, sinä olet ollut maatasi kohtaan hyvä. Sinä annoit anteeksi kansasi synnit, pyyhit pois kaikki sen rikkomukset. Sinä taltutit suuttumuksesi, sammutit vihasi hehkun. Tähän me saamme luottaa siihen, että Jumala on sammuttanut vihansa hehkun. Siihen, että hän ei rankaise meitä, vaikka me jatkuvasti teemme väärin. Esimerkiksi juttelemme messussa kesken alkusiunauksen tai muuta sellaista, tai pidämme hukkua päässä. Senkin Jumala antaa meille anteeksi, kunhan me sitä vain pyydämme. Herra, meidän Jumalamme, kaiken hyvyyden ja armon lähde, sinun edessäsi tunnustamme kaiken sen väärän, mitä olemme tehneet, epäoikeudenmukaisuuden, jossa olemme olleet mukana, ja kaiken sen, millä olemme halventaneet armosi ja totuutesi. Käännä mielemme ottamaan vastaan rakkaus, jota osoitit meille vapahtajamme sovitustyössä, ja puhdista meidät armollasi Jeesuksen Kristuksen, Herramme. Meidän rakastava ja taivaallinen Isämme on luvannut antaa meille meidän syntimme anteeksi, jos me niitä häneltä pyydämme. Jeesuksen Kristuksen palvelijana julistan sinulle tämän synninpäästön Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.
kaiken hyväksi. Rakkaudessasi lähetit poikasi Jeesuksen meidän kaikkien pelastajaksi. Hän auttoi kaikkia sairaita ja sorrettuja ja antoi henkensä meidän puolestamme. Hän kuoli ristillä, jotta me saisimme anteeksi annon ilon. Hän nousi ylös haudasta, jotta me saisimme elää ikuisesti. Hän antoi ehtoollisen kaikkien Jumalan työtoverien yhteiseksi kiitosateriaksi. Herramme Jeesus, Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Taivaallinen Isä, me iloitsemme kaikesta siitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme. Anna meille pyhä henkesi niin, että uskoen otamme vastaan Jeesuksen ehtoollisessa. Kiitos suuresta lahjastasi. Aamen. Aamen.